Taitelen, mä oon siis Paavo Ohonen, mä viime keväänä väittelin aiheesta antisemitismi Suomen evankelis-luterilaisessa kirkossa vuosina 1917-1933. Ja ne on aikaisemmin gradun aiheenteen aikana joskus kauan sitten 30-luvun juutalaisvastaisuutta kotimaan erittäin leidissä suomalaista kirkollista keskustelua käsitellyt. Matti Myllykoski tuossa sivuskin jo hivenen tuota antisemitismin käsitettä. Ja ehkä tämän alkuun on hyvä kuitenkin katsoa, että mitä 100 vuotta sitten antisemitismillä Suomessa ymmärrettiin. Eli tämä oli siis 1870-luvulla Saksassa käyttöön otettu termi. Ja se käytännössä korvasi sanan juudenmaassa eli juutalaisviha. Ja se yleistyi kahden viime vuosikymmenen aikana 1800-luvulla. Ja Suomeenkin levisi, ja Suomessa tunnettiin tämä käsite. Ja 1900-luvun alussa suomalaiset kirkonmiehet tiesi, mitä antisemitismi tarkoittaa, ja se oli Suomessa käytännössä joko juutalaisvihaa, tai sitten toinen vaihtoehto oli, että sillä tarkoitettiin poliittista liikettä, jota pyrki rajaamaan juutalaisten oikeuksia ja yhteiskunnallista vaikutusta. Viha oli tietysti kristikylle sellainen käsitys, mitä ei voitu hyväksyä, ja tämän vuoksi niin ei kukaan kristitty voinut hyväksyä antisemitismiä. Mun tietääkseni ei ollut yhtään kirkonmiestä, joka oli sitä mieltä, että hän oli antisemitti itse. Meidän käytin tutkimuksessani tämmöistä vähän yleisempää määritelmää antisemitismistä. Tämä on useat järjestöt itse asiassa nykyään käyttää tätä, muun muassa Euroopan rasismi- ja muukalaisvihaa tarkkaileva organisaatio EUMC, joka on muotoillut tämän mun oma suomennus, mutta suurin piirtein niin, että antisemitismi on juutalaisia koskeva käsitys, joka voi ilmetä juutalaisiin kohdistuvana vihana. Antisemitistinen puhe ja teot kohdistetaan juutalaisiin tai ei-juutalaisiin yksilöihin ja tai heidän omaisuuteensa, juutalaisen yhteisön instituutioihin ja uskonnollisiin rakennuksiin. Tässä täytyy korostaa sitä, että tämä on siis käsitys, ei ainoastaan sen konkreettinen ulottuvuus eli teot. Ja tämmöisiä käsityksiä on tietysti kaikki näkemykset juutalaisten kansainvälisestä salaliitosta, juutalaista hallitsemassa mediaa, lehdistöä, rahamarkkinoita ja niin edespäin. Ne kuuluu tämän käsitysmaailman piiriin. No, ennen toista maailmansotaa Suomessa oli oikeastaan 3 semmoista jaksoa, jolloin kirkossa juutalaiset ja antisemitismi nousi kirkolliseen keskusteluun voimakkaammin. Näistä ensimmäinen oli 1800-luvun lopulla, oikeastaan 1800-luvun 2 viimeistä vuosikymmentä. Ja se liittyy aikakauteen, jolloin Suomen oli tullut juutalaisvähemmistö pieni 1850-luvun lopulta lähtien. Näitä kotiutuvia sotilaita, jotka sai asettua Suomeen asumaan. Suomessa aikaisemmin oli Ruotsin, tai autonomian aikana oli Ruotsin vallan aikaiset lait, ja näiden lakien mukaan juutalaiset ei ole saanut asua Suomessa. Ja kun kansalaisoikeuskeskustelu levi Suomeen, niin silloin tietysti Saksasta esimerkiksi tuli voimakkaita juutalaisvastaisia näkemyksiä tänne, niitä esitettiin sekä lehdistössä että sääntövaltion päivillä. Ja Suomessa papit osallistui keskusteluun sekä lehdistössä että valtiopäivillä, ja näin ollen tämä oli myös siis kirkollinenkin kysymys. No, toinen ja ehkä antisemiittisin kausi, jos niin voi sanoa, Suomen kirkossa oli heti itsenäistymisen jälkeen, eli noin vuosina 1918-1919 ja 1923. Näinä vuosina ilmapiiri kehittyi kirkossa erittäin juutalaisvastaiseksi, koska siinä oli oikeastaan useampi tämmöinen osatekijä. Ensimmäisen maailmansodan päätyttyä oli useita kommunistisia vallankumouksia Euroopassa, Venäjällä, Unkarissa, Saksassa. Ja näissä oli monia juutalaistaustaisia henkilöitä keskeisessä asemassa näissä vallankumouksissa. Ja Suomessa sisällissodan aikana sen jälkeen tietysti oli voimakas kommunismin vastainen tunnelma, joten tämä juutalaisten rooli huomioitiin ja juutalaistaustaisten henkilöiden rooli huomioitiin. Ja näin ollen se vaikutti siihen, mitä juutalaisista Suomessa ajatteltiin.
Samanaikaisesti Suomessa oli myönnetty 1917 juutalaisille kansalaisoikeudet ja mahdollisuus hakea kansalaisuutta. Ja ensimmäiset juutalaiset saivat kansalaisuuden 1918 syksyllä. Ja näin ollen heistä tuli vähän näkyvämpiä sekä talouden että muutenkin yhteiskunnan toiminnassa. Joten sitten tämmöisiä kansainvälisiä juutalaisten emansipaatioon liittyviä stereotypioita ja kuvia haluttiin asettaa myös suomalaiseen kontekstiin. Tämä näkyy selkeästi sitten ensimmäisenä itsenäistymisen jälkeisenä vuosina. Kolmas oikeastaan semmoinen, mikä ehkä on tärkein tekijä, on se, että ensimmäisen maailmansodan jälkeen tilanne oli poliittisesti Euroopassa erittäin sekava. Ja tämmöiseen vaikeaseen maailmanpoliittiseen tilanteeseen etsittiin sitten kuumeisesti selitystä. Tähän selitykseen kelpasi sitten vähän huonompikin selitys, eli kansainvälinen propaganda tunkeutui Suomeen. Ja juutalaisten rooli saksalaisyhteiskunnassa ja siitä tavallaan syntyneet nämä propagandateokset, ne tuli myös Suomeen ja niitä otettiin ihan vakavasti, että meillä esimerkiksi ihan kirkon johtoa myöden niin monet piispat pohti sitä, että onko olemassa joku kansainvälinen salaliitto, onko olemassa joku tämmöinen juutalaisten valtapyrkimys, mikä on ihan varten otettava myös Suomessa. Toinen, mikä Suomessa sitten mikä liittyy tähän vastaavan tilanteeseen, on sitten, että Inkeristä, Pietarin läheisyydestä, tuli Suomen pappeja, jotka myös toi mukanaan Pietarin alueella syntynyt antisemitismia. Ja tässä niin sitten tavallaan niitä propagandan jälkiä ei osattu tunnistaa enää Suomessa. Et se tilanne oli niin sekava ja kommunismin vastainen tunnelma oli niin voimakas, että se oli semmoinen niin kuin, no, se muotoi tilanne sellaiseksi, että juutalaisvastaiset ajatukset pääsivät leviämään myös kirkossa. Tilanne tasaantui 20-luvun puoliväliin tultaessa ja juutalaistumiskeskustelun harvemmin, tosin se ei tietenkään tarkoittanut sitä, että ajatukset olisivat hirveästi välttämättä muuttuneet, että niitä vaan ei sitten puhuttu enää niin paljon. No kolmas sitten, kolmas kausi, yleisesti ehkä antisemiittisimpänä pidetty kausi, on 30-luku ja ehkä toisen maailmansodan aika. Etenkin Euroopassa, mutta myös Suomessa se on tutkimuksessa ollut tähän saakka aika keskeisessä asemassa. 20-30-luvun taitteessa oikeisto, radikalismi ja lapuanliike toi mukanaan myös juutalaiset kirkollisen keskustelun. Tässä erityispiirteinä oli vapaamuurarien osuus. Silloin käytiin laaja keskustelu kirkossa, voiko pappi kuulua vapaamuurariloseihin ja papit kuulua ja muutama pappi olikin vapaamuurari. Ja tässä yhteydessä tuli sitten kansainvälistä aineistoa, millä haluttiin osoittaa, että juutalaiset vapaamuurarit on jonkinlaisessa yhteistyössä. Ja tämä levisi kirkon piirissä, näitä käytiin ihan vakavia keskusteluja siitä, että mikä juutalaisten osuus on vapaamuurarien kanssa ja niin edespäin. Lapuoliikkeen piirissä oli myös voimakas hahmo Rovasti Koer Kares, joka oli läheinen Vihtori Kosolalle, ja hän itse asiassa saattoi vaikuttaa keskeisesti siihen, että myös tämän lapuan liikkeen retoriikkaan 30-luvun edetessä, tai 32 mennessä, niin antisemitismi tuli mukaan. Hitlerin valtaannousun myötä vuonna 1933 nämä juutalaisvastaiset toimet, mitä Saksassa tapahtui, niin niistä tihkui tietoa myös Suomeen varsin nopeasti. Tämä tietysti teki tämmöisen vähän ristiriitaisen tilanteen. Tässä on tämmöinen ehkä jossittanut historian paikka, mikä on ihan mun mielestä mielenkiintoinen spekulatiivinen puoli, että erityisesti kirkon vastaiset toimet Saksassa herätti Suomessa kirkon piirissä vastustusta. Ja kun samanaikaisesti Saksassa kirkon itsemääräämisoikeutta ja kirkon toimiin puututti itsemääräämisoikeutta vähennettiin, niin samanaikaisesti lisääntyi myös juutalaisvainot. Ja mä en ole ihan varma, olisiko juutalaisvainoihin otettu niin kielteistä kantaa, mitä Saksassa tapahtui. Koska tässä oli pientä epäröintiä näissä, mitä esimerkiksi kirkollisissa lehdissä kirjoitettiin. Mutta kun kysymys oli sitten samasta hallinnosta, joka hyökkäsi kirkkoa vastaan, niin silloin myös tämä juutalaisvastainen puoli nousi siinä selkeästi myös kielteiseksi tekijäksi.
Jos nämä vastaavat yhteiskunnalliset rajoitteet 30-luvun puolivälin mennessä olisi tehty kristinuskon nimissä, mä en ole varma, että mitä silloin olisi Suomessa ajateltu. No, joka tapauksessa 30-luvun edetessä sitten räikeä antisemitismi Suomessa tietysti tuomittiin. Ja nämä Saksan räikeät juutalaistoimet, niin ne tavallaan siirsi antisemitismin Suomessa marginaaliin. Eli siitä tuli selkeästi niin kuin ääriliikkeiden asia paljon enemmän kuin mitä se oli esimerkiksi 20-luvun taitteessa. 30-luvun lopussa kirkon mielestä nimenomaan Kares oli kai ainut, joka piti enää voimakkaasti tämmöistä antisemittistä retoriikkaa esillä kirkollisessa lehdistössä. No sitten tuossa Matti jo mainitsi tästä antijudaismin ja antisemitismin välisestä erosta. Tähän on tutkimuksessa tietysti eroteltu yleensä. Suomessa näitä kahta on käytännössä mahdotonta erottaa. Siis maallisia juutalaiskäsityksiä Suomen kirkon piirissä perusteltiin uskonnolla ja päinvastoin, että juutalaisten syyt lasketut kielteiset yhteiskunnalliset toimet ja kehityslinjat, niin ne oli osoituksia siitä, että juutalaiset oli kirouksen kansa ja näin se kirous vaikutti maailmassa. Että se, että juutalaiset toimi vaikkapa kansainvälisessä taloudessa epäilyttävästi tai jollekin näköisiä tämmöisiä uhkia Suomeen, niin se oli osoitus siitä, että juutalaiset oli hylännyt Jeesuksen pitkälle. Ja nämä oli oikeastaan ihan muutamia selkeästi tämmöisen niin kuin kansallispainotteiseen antisemitismiin tai juutalaisvastaisuuteen taipuvaisia kirkollisia vaikutteja lukuun ottamatta, niin tämä oli erittäin yleistä, oli nimenomaan se, että se oli tämmöinen uskonnollinen kokonaisnäkemys, mihin liittyy taustaltaan tämä juutalaisten pelastushistoriallinen asema. Eli siis kootusti kirkollinen antisemitismi oli Suomessa ennen toista maailmansotaa taustaltaan uskonnollista, ja se näyttäytyy eri kansallisten, sosiaalisten, poliittisten kysymysten käsittelyssä. Ehkä erityisesti korostettuna tekijänä täytyy mainita tämä Kristusviha, mikä nähtiin tämmöisenä juutalaisten keskuudessa kulkevana lähes periytyvänä ominaisuutena. Eli sukupolvesta toiseen juutalaiset osoitti Kristusvihaa. Ja tämän Kristusvihan vaikutusta kirkolliset johtajat Suomessa näki ympäröivässä maailmassa ja myös kirjoitti ja puhui siitä. Juutalaisvihaa tai rotujen välistä hierarkiaa kirkossa ei kannattanut kukaan. Muistaakseni lähetys ensimmäinen Palestiinan lähetti Abeli Saarisalo oli se, joka sanoi, että niin konkreettisesti, että sehän tarkoittaisi, että Jeesus olisi alempaa rotua. Tätä rotuhierarkiaa ei kirkossa ollut. Mutta mun nähdäkseni lähes kaikki keskeiset kirkolliset miehet 1900-luvun alkupuolella ennen toista maailmansotaa edusti jossain elämässä vaiheessa sellaisia ajatuksia, mitkä voi tulkita antisemitismiksi. Ja mä nyt väitöskirjassa tutkin kuutta piispaa, näistä piispoista viisi edusti tämmöisiä ajatuksia. Jotkut vielä ihan aika räikeissä muodoissa. No, koska tämän seminaarin aihe on sitten on Luther ja juutalaiset, niin muutaman sanan sanon siitä, että miten 100 vuotta sitten suhtauduttiin näihin Matin mainitsemiin Lutherin jyrkkiin juutalaiskirjoituksiin, erityisesti juutalaista ja heidän valheistaan on se kirja, mistä on puhuttu. Näistä kirjoituksista oltiin siis tietysti tietoisia. Keskeiset kirkolliset vaikuttajat tiesivät nämä Lutherin teokset. Näitä mun ymmärtääkseni siihen aikaan yksikään keskeinen vaikuttaja ei ottanut vakavasti. Ei niitä pidetty ohjeellisina. No, esimerkiksi ensimmäinen suomalainen juutalaislähetti Arnold Schallin, joka oli aktiivinen tämän juutalaiskysymyksen käsittelijä, kirjoitti Sionin tähden kirjassa vuonna 1916, että on vastenmielistä esittää näitä suuren uskonpuhdistajan epätoivon purskahduksia. Niitä pidettiin vähän häpeällisinä tai semmoisina vanhan miehen ikävinä kirjoituksina. Salinin mukaan esimerkiksi Luther oli ymmärtänyt väärin roomalaiskirjeen luvut 9-11, missä Paavali käsittelee Israelin asemaa Jumalan kansana. Tämä on tämmöisestä väärinkäsityksestä kysymys. Luther tulkitsi tekstejä Salinin mukaan väärin. Juutalaisista heidän valheistaan kirja suomennettiin vuonna 1939, ja sitä ei käytännössä noterattu kirkon piirissä millään lailla.
Et sen kustantaja oli Kustannus Oy Vasara, mikä oli tunnettu tämmöinen äärioikeistolainen kustannustalo, ja sinne ääripiireihin se käytännössä jäi. Et siinä oli yksi Kotimaa-lehdessä, oli yksi mielipidekirjoitus, missä oli nimenomaan seurakuntalaisia kirjoitti, että liittyen juutalaisten pakolaiskysymyksiä tähän kirjaan halusi jotain kannanottoa kirkon johdolta, ja kirkon johto ei vastannut, eikä lehti siitä kirjoittanut. Kiinan lähetystyössä toiminut Sakari Kollaan niminen henkilö oli aika, joka sitten kirjoitti ja sanoi, että tämä ei ole kunniaksi Lutherille tämä kyseinen teos. Että se, sinänsä tämä nimenomaan Lutherin räikeä antisemitismi, missä ei saanut kirkossa minkäännäköistä kannatusta. No, päästään tähän ihan loppuun tämmöisen pienen huomion, yleisen huomion liittyen antisemitismin tutkimukseen yleisesti Suomessa. Et Suomessahan on usein pyritty etsimään tämmöisiä aika räikeitä juutalaisvihan muotoja myös kirkon piirissä, kun näitä tätä aihetta on tutkittu. Ja se on tietysti selvää, kun lähteitä lukee, niin hän pomppaa ensimmäisenä sieltä esiin, että silloin kun puhutaan oikein kovalla kielellä, niin se ensimmäisenä havaitsee. Se on tietysti semmoinen vähän ikävä seuraus, että silloin tämän ilmiön laajuutta ja monimuotoisuutta ei oikein ymmärretä. Eli sitä, että käytännössä Suomen kirkossa kirkon keskeiset johtajat itsenäisyyden jälkeen esimerkiksi, niin kaikki edusti lähestulkoon tavallaan juutalaisvastaisia ajatuksia. Ja se ehkä se, myös Lutherin liittyen tämä vastaava kysymys vaatisi tavallaan ihan vakavaa pohtimista, että on tietysti Lutherin ja juutalaisvihan vaikutusta modernin antisemitismin syntyy ja toisaalta natsien juutalaistoimiin ja propagandaan, niin sitä on syytä tutkia. Pitäisin sitä ihan yhtä merkittävänä sitten kirkon ja kristillisen juutalaisvastaisuuden kannalta, että kun Mattikin tuossa mainitsi, että ei Luther muuttanut tämmöisiä juutalaisia koskevia teologisia perusajatuksia koko oikeastaan elämänsä aikana. Et tässä mielessä Lutherin juutalaisvastaista asennetta ei synnyttänyt vanhuus tai katkeroituminen, vaan Luther, ihan niin kuin moni suomalainen kirkonmies myöhemminkin, niin oli juutalaisvastainen lähtökohdiltaan, koska hän oli kristitty. Eli juutalaisvastainen asenne syntyi siitä, että juutalaisvastaisuuden juuret löytyy kristillisestä opista ja tulkinnasta ja raamatusta.